Tervetuloa seuraamaan Rukan frisbeegolf-radan rataesittelyä. Terveys kaikille, mun nimi on Antto Lämsä ja seurassani on täällä tänään Markus Määttö, joka toimii myös heittäjänä tällä videolla. Ja lähdetään sen pitemmittä puhetta käymään kierrosta läpi. Radan ykkösväylä mun mielestä kaikista helpoin väylä. Helppo lähestyä, on paljon tilaa, itse tykkään hyssellä vakaampaa kiekkoa käyttäen. Avaukset toistuvasti kympin sisälle. Hyvällä avauksella pääseekin sitten nostelemaan vitosen puttia sisään. Kakkosväylälle mentäessä on heti raskas siirtymä ja tällä väylällä kysytäänkin sitten vähän pitempää drivea. Kori on kuitenkin sen verran kaukana, että tässä taitaa se lähestymisheitto olla ratkaisevampi heitto. Joo, vaikka avausheitolle löytyy mukavasti linjoja laskettelu rinteen kautta tai hissikuilusta. Avaukseen voi koittaa laittaa voimaa ihan kunnolla, ei haittaa vaikka vähän pakenisi linjaltakin poissa. Lähestymisheitolle jää oikeastaan joka suunnassa mukavasti tilaa. No mites kun tuossa ykkös- ja kakkosväylän välissä aika raskas tuo siirtymä, niin vaikuttaako se kuinka paljon itse heittoon? Kyllähän se vähän vaikuttaa. Sykkeet kohollaan kun tullaan tiille, niin ei se voi olla vaikuttamatta. Paikallisella siihen on kuitenkin tottunut, kun täällä tahkotaan mäkiä ylös ja alas. Kolmas väylä on sitten pitkä väylä ja tässä suuri osa heittää tuosta tolpan vasemmalta puolelta, mutta mä oon nähnyt, että tuolta tolpan oikealtakin puolelta saa aika hyviä linjoja aikaiseksi. Tasamaallahan tää vastaisi 120 suunnilleen. Ja oot ihan oikeassa, tuolta tolpan oikealta puolelta sopivalla tuulella saa heittoon kummasti lisää pituutta. Moni valitsee tällä väylällä aika vakaata kiekkoa päkistä, varsinkin kämmenellä heittäessä. Sulla taisi olla ilmeisesti aika tyyni keli, kun oot valinnut nuinkin alivakaata kiekkoa päkistä. Kuvauksessa oli tosiaan pieni takatuuli, joka vakauttaa kiekkoa sen verran, että kannattaa ottaa käyttöön hieman alivakaampi kiekko. Tässä korille nousee 13 metriä, josta 10 metriä tapahtuu ekan 50 metrin aikana ja sen jälkeen on aika tasasta tonne korille asti. Joo, siitä on suunnilleen 30 vielä kukkulan päältä mukille. Jos kiekon saa heitettyä tuon nyppylä yli, se jatkaa vielä hyvän matkaa liitoa eteenpäin. Liian korkeissa heitoissa kiekko feidaa helposti metän puolelle. Tää on varmaan monelle kämmen pelaajalle mun ohella yksi radan lempiväylistä. Seuraavalle väylälle mentäessä on aika pitkä siirtymä. Heti tuosta korin takaa lähtee polku laskettelurinteen päälle, josta laskeudutaan sitten seuraavalle tiimatolle. Nyt tullaan semmoiselle väylälle, missä tuulee monesti vastaan. Jo tiille siirryttäessä kannattaa huomioida ja haistella vähän, että mistä päin tuulee ja minkä verran, ennen kuin lähtee avauksia suorittamaan. Vois luulla, että väylä on tuotu haastetta porttimandolla, mutta sen sijaan haasteen väylälle tuo heti korin takana laskeutuva jyrkkä rinne. Pitkäksi mennyt avaus päätyy jyrkänteen pohjalle, josta paarinkin pelaaminen on jo kova suoritus. Tyyneen keliin heitettäessä putteriavaukset toimii aina, ja vähänkin tuulisemmalla kelillä hysselinja on se kaikesta käytetyn vaihtoehto. Tuuli tuo varmasti omat haasteensa puttiin tällä väylällä. Vastatuli nostaa kiekkoa helposti ja liidättää sen pitkälle laskettelurinteeseen. Seuraavana vuorossa radan pisin väylä ja ensimmäinen par 4. Mites tässä kun rystyheitto feidaa tuon rinteen suuntaisesti, niin millä se saadaan pysymään väylällä? No siinä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, joko alivakaampi kiekko käteen tai vakaammalla kiekolla oikealta puitten yli. Korin takana on pieni notko, joka pitää ottaa huomioon lähestymisheitossa, ja pitkäksi mennyt lähäri tietää vaikeata puttia. Joskus hyväkin lähestymisheitto ottaa korilla olevista kivistä kimmokkeen ja pyörii notkon pohjalle. Tällä väylällä kuitenkin kahdella hyvällä heitolla pääsee melkein aina pöydiä koittaa. Alamäkin välin jälkeen päästään heittää tasasta lähes 110 metriä ja tila on sen verran, että taitaa linja kuin linja toimia. Joo, yleisin heitto tähän varmaan rystyheitto. Päästään suoraan paukuttaa ihan huolella.
Itse tykkään myös kämmenellä lähestyä, koska se on itselle se vahvempi heitto. Tärkeintä tässä on kuitenkin, että noista 2 ensimmäistä puusta selviää, niin sen jälkeen on tilaa. Ratahan on tänä kesänä uudistettu, eli vanhat väylät 4-8 on lumensäilynnästä johtuen muutettu. Esimakua näistä saatiinkin jo kakkosväylällä ja seuraavaksi vuorossa 3 uutta väylää. Tässä heti mielenkiintoinen par 3, 150 metriä loivaa alamäkkeä. Heittolinja houkuttaa oikein kokeilemaan rystyantsaa. Tämä heittolinja on kuitenkin huomattavasti haastavampi, mitä se sitä tiimatolta näyttää. Kuvauksessakin jouduttiin useampi avaus ottaa ennen kuin saatiin purkitettua. Väylä tarjoaa myös 2 selkeältä kämmenlinjaa. Ensimmäinen tuosta puitten oikealta puolelta, hyvä S-linja löytyy sieltä. Liidättää kiekon pitkälle ja pääsee hyvälle lähestymispaikalle. Toinen kämmenlinja löytyy vasemmasta reunasta hissitolvat kiertäen. Tää näyttää ainakin muun silmään ihan mielenkiintoiselta väylältä, että siinä on vähän tolppaa ja puuta edessä, niin suora heitto ei välttämättä enää riitäkään, vaan pitää koittaa vähän muutakin linjaa heittää sinne. Joo, ja hyvin lähtenytkin avaus voi monesti päätyä joko hissiin tai sitten tuohon jälkimmäiseen hissitolppaan. Ysiväylä on rinteinen poikki heittävä par 4, jossa on mahdollista saada miinusta korttiin 2 perushyvällä heitolla. Joo, siitä kun ensimmäisen heiton saa noiden puitten ohi, niin se kivasti lähtee liiettämään rinteen poikki. Kannattaa kuitenkin muistaa se, että liian korkea heitto lähtee rinteen suuntaisesti feidaamaan pitkälle vasemmalle. Ja pienellä antsakulmallahan tässä saadaan myös metrejä siihen heittoon lisää. Pitääkö nuo rakennukset ottaa tuolla korin takana kuinka paljon huomioon, että millaista kiekkoa sä lähestymiseen valitset tässä? Putterilla ja midarilla, jos on suora linja, sitten jos ei ole sitä linjaa tarjolla, niin vakaampaa kämmentä lähdetään sillä kokeilemaan mukille. Kymppiväylä on melko haastava ylämäkiväylä, jossa kovakätinen heittäjä voi päästä yhdelläkin heitolla mukille, mutta useimmille tässä varmaankin toimivin ratkaisu on heittää 2 hallittua suoraa heittoa tonne keskelle väylää. Pituuden puolestahan moni pelaaja tämän perille asti nakkaa, mutta isoimman haasteen tässä väylällä kuitenkin tuo korin läheisyydessä oleva kapea linja, josta heitto pitäisi saada korille asti. Jos kättä riittää, niin kannattaa kuitenkin laittaa avaukseen voimaa ihan kunnolla, sillä korin läheisyydessä on hyvin tilaa lähestymisheitolle. Usein hyvän lähestymisen kautta päästäänkin sitten jo nostoputille. Väylällä ei pääse vielä heittokättä leputtamaan, vaan 166 metriä pitäisi painaa soratietä tonne melkein metään takareunaan. Ja kuinka tärkeää tässä on pysyä väylällä? No se oikeastaan riittää, että tuohon puoleen väliin väylää, missä kiekko on nyt. Sen jälkeen ei ole väliä, vaikka se feidaisi tuonne vasemmalle tai oikealle. Molemmilta puolin on tilaa hyvin lähestyä. Kori on tässä uudessa versiossa siirretty lähemmäksi tietä. Onko se sun mielestä hyvä vai huono asia? No käytännössä se ei tähän väylän pelaamiseen ihan kauheasti vaikuta, että samanlaisilla avauksilla, mitä aiemmillakin väylällä, niin toimii myös tässä. Tää väylä on edelleen yksi mun lempiväylistä tällä radalla. Väylälle tultaessa näyttäisi ensisilmäykseltä siltä, että tuossa heittopaikan edessä on lähinnä yksi tommonen selkeä aukko, mihin kannattaa pelata. Ja siitä varmaankin kannattaa keskittyä siihen, että saa aikaksi siitä sen kiekon menemään läpi. Joo, näinhän se on, että monesti tulee itselläkin pelattua liian läheltä tuossa oikealla puolella olevia puita, kun se avauksen voi yhtä hyvin heittää ihan keskeltä sitä aukkoa. Väylän voi pelata kämmenellä tai rystyllä, molemmat samasta aukosta. Rystyllä väylä on ehkä vähän selkeämpi, kämmenellä siinä on muutama puu lopussa, mitkä toimii välillä magneetin tavoin. 13 väylällä kannattaa ottaa jo vähän hörppyä pullosta. Tässä on vuorossa 113 metriä ylämäkkeä ja 20 metriä nousua melkein samalla. Ja
vois kuvitella, että kovakätisillekin heitteille melko vaikea pöödi. Joo, tässä kyllä vaaditaan tosi kova kättä, että jos heittää tasaisella 140, niin sekään ei tuonne mukille asti riitä. Silloin voi ehkä päästä koittaa pitkää puttia sisään. Varmaan fiksuinta tällä väylällä kuitenkin pelata niin, että välttää kiekon joutumasta tuonne oikealle puitten taakse, jotta pystyy lähestymään kunnolla. Hyvä lähestymisheitto ja sillä päästään usein jo nostoputille. Lähestyminen kannattaa jättää mieluummin vähän lyhyeksi, sillä ylämäkeen on huomattavasti turvallisempaa putata. Sulla näyttää tuo kämmenheitto olevan aika hyvin tatsissa. No, mites nyt kun tällä väylällä tuo kämmen kartaa vähän väärään suuntaan, niin miten se heitto onnistuu sitten noin niinku rystyltä? No tällä väylällä monesti joutuu miettimään vähän tuon avauksen kanssa enemmän kuin yleensä. Koittaa vaan laittaa riittävän korkeita heittoa, niin kyllä se voima aina tuonne perille riittää. Kämmenä tosiaan tähän on vähän hankalampi avata, koska jos ottaa pikkustakin skippiä, niin se on heti sen 20 metriä koristosivussa. Väylänähän tää on semmonen, että pitkästä aikaa tällä radalla, että heikommallakin kädellä pääsee puttipaikalle. ...15 väylällä noustaan 22 metriä ylöspäin ja se on aika iso nousu, varsinkin kun siitä iso osa on vasta tuolla loppupuolella väylää. Varmaankin jos tuonne kivikkoon saa avauksen, niin sieltä pitäisi olla ihan hyvä lähestyä. Joo, ihan sama avaako tän kämmeneltä vai rystyltä, niin tärkeintä on päästä siitä ensimmäisen nyppylän jälkeen olevalle tasanteelle. Siitä pystyy pelaamaan lähestymisen melko helpostikin tuohon korille ja siitä sitten nostelemaan tai jos jää vähän matkaa, niin puttailemaan. 16 väylällä on sitten äskeistäkin pitempi nousu. Kori näkyy tuolla tosi kaukana rinteen reunassa. Miten tämmöistä väylää kannattaa lähteä pelaamaan? No, yleisin tapa on pelata tuosta keskeltä, niin kuin tääkin avaus lähti. Heittää vaan niin pitkälle, kun kättä riittää ja katsoo mihin se menee, että avauksen jälkeen siellä on hyvin tilaa ja yleensä aina löytyy hyvä linja, jos se tähän rinteeseen jää. Jos tiiltä katsottuna vasemmalta tuulee, niin silloin sieltä pystyy myös isoa antsaa laittaa ja päästä näille samoille pelipaikoille. Tuossa korin vieressä on tommonen pieni rotko. Meneekö se kuinka helposti se lähestyminen sinne? No itellä harvemmin menee, kun mä pelaan kämmenä ton lähärin, mutta rystylle jos laittaa, niin helposti ottaa sitä kovasta maasta skippiä ja sinne jos se joutuu, niin se helposti 2-30 metriä alhaalla. Monta väylää on tultu ylöspäin ja vihdoin ennen radan loppua päästään liittää kiekkoa vielä kertaalleen. Vasemmalla on rotko ja oikealla hissikuilu, siihen lisättynä aika tuulinen väylä on kyseessä, niin kyllä mä lähtisin ainakin itse aika matalaa heittoa heittää. Joo, matala heitto tässä on aika varma ratkaisu, mutta se matala ei yleensä kanna ihan tuonne puttipaikoille asti, että jos haluaa birdiä hakea korttiin, niin se on pakko ottaa pikkusen korkeampaa ja silloin riskit tietenkin kasvaa. Jos haluaa varmasti paarin pelata, niin matala tuohon tielle ja siitä nosto lähelle ja putti sitten sisään. Rata alkoi helpolla ja päättyy helppoon väylään, vai onko helppo väylä kyseessä? No kyllä tää on helppo väylä, että aina tästä pitäisi birdie ottaa tuloskorttiin. Ja tää on siinä mielessä varmaan kaikille kiva väylä, että aloittelijakin, niin vaikkei heittokättä vielä kovasti olekaan, niin pitäisi tuonne perille saada, että enempikin vähän semmoinen tekninen suoritus kuin voimasuoritus on tää väylä. Ja yleensä se tänne kimpoilee puttipaikoille ja siitä pääsee sitten nostelemaan puttia korin perukoille. Tässä oli Rukan Frisbee Golf Rannan rataesittely. Käykää tsekkaamassa Facebookista Frisbee Golf Rukan Facebook-sivut. Nähdään ensi videossa.